Siis nyt on joku marraskuun 19 tai jotain semmoista. Lauantai-ilta, aika myöhä. Mun lattialla on kärpänen matolla. Siis kärpänen. Siis niitä pitäisi olla vaan kesällä. Mistä sä oot tullut ja mitä sä täällä teet? Siis se tossa vaan nököttää ja käveleskelee. Minne se on menossa? Niin se päästään noin lähelle ja mitäs varmaan niinku... Hei, mä laitan sen semmoiseen kuppiin. Niin kuin äiti käskee, mä vien sen ulos sitten. Siis oikeesti. Mä en kyllä ikinä ollut näin lähellä kärpästä. Mä oon ihan nenä kiinni siinä. Onks toi kärpänen? Mikä toi on? Se vaan hieroskelee käsiä ja tuntosorvia. No minnekä sä nyt meet? On kyllä niin omituista. No, todistettavasti kärpänen kävi täällä. Mennään kattoo vielä lähempää. Tää oli enää. Kamera ajo. Wow. Wow. No niin. Kohta päästä ulos. Mä vien sut semmoisessa kupissa. Nyt mä muistan, äiti opetti.